ehkä mä en ihan ajattele sitä tavallaan ennakkomainontana sille demolle, jos ihan tarkkaan ollaan sitä nimikkeestä. Demo teaser taitaa olla se, mitä me puhutaan siitä. Mutta tosi joku käyttää varmaan teaser traileria. Ja... Niin, se on ihan joka tapauksessa tämä musavideo ei tehty varsinaisesti markkinointitarkoituksia, vaan tehtiin sille bändille niiden omiin markkinointitarkoituksia. Että ei sitä tiedä, vaikka sitä kautta sitten kuitenkin tulisi muutamia katsojia myös rannataivaan kelkkaan. Tämä traileri on nyt sitten se suuri juttu tässä vaiheessa. No se on nyt pitkään aikaan iso juttu, mitä tässä on tehty. Ja sen, siinäkin helposti niin jotenkin boostaa sitä, sen merkitystä. Että loppujen lopuksi. Siis tämä on sinänsä huvittava, että me tehdään vasta elokuvan demoa. Ei se olisi traileri, ei se olisi teaseri käytännössä vielä. Sitten kauhean älämölö. Eikö me olla oikeasti tehty niin sitä älämölöä? Ei me olla nyt vongottu näihin haastatteluihin. Niin. Ainoa mitä me tehtiin, minkä takia ihmiset on oikeasti kiinnostuneita siitä, on se, että se on myöhästynyt vuoden. Se on kerännyt semmoista kiinnostuspotentiaalia niin siinä vuoden aikana, että mitä helvettiä ne sen vuoden dokeen veivannut. Ja nyt meillä on semmoinen demo, toivottavasti porukka tykkää siitä ja se on niinku tärkeintä, mutta ensisijaisesti se on kuitenkin tarkoitettu siis meille rahoitustyökaluksi ihan samalla tavalla kuin Ruuvimeisselle on tarkoitettu talonrakennustyökaluksi. Vai mitä Samu? Kyllä. Se on meidän Ruuvimeisselle. Onpa kyllä tosi. Se on siistiä, että porukka edes, mutta eihän me olisi puhuttu missään. Me ollaan meidän foorumilla puhuttu. Sitten meidän fanit on tuo melkkan ympäri noita foorumeita ja sieltä kautta on niin jotenkin sitä kiinnostusta. Totta kai se on siis hemmetin hyvä asia. Se on niin kuin, se sana pitääkin levitä ja tätä tuotanto saa lisää tunnettavuutta, niin se on aina vaan plussaa. Näin on. Kyllä se näin on. Ja ollaan tosi kiitollisia siitä, että ihmiset on ottanut tämän tuotannon omakseen. Ja ylpeitä myöskin sitten demosta. Teillä lähtee nyt sitten markkinointi tämän demon myötä täysillä eteenpäin rahoitusta etsimään. Mistä sitä lähdetään hakemaan? No, Samuli voisi sanoa, no, lähtökohtaisesti lottovoittoahan me tässä niin ollaan tällä suunnitelma. Me ollaan ihan systemaattisesti lotottu. No ei vaan. Sit sen lisäksi meillä on yksi toinenkin pläni. Joo, meillä on tämän plan B, jos toi ehkä feilaa. Niin meillä on semmoinen ajatus, että me lähdetään tuonne Cannesin elokuvafestareille nyt ainakin esittelemään sitä. Me lähdetään sinne oikeastaan vähän niin kuin kahdella vinkkelillä. Toinen vinkkeli on se, että meillä on tämä Rekamovie-tuotantoalusta, millä me toivotaan löytävän 5-10 pitkää eurooppalaista tuotantoa mukaan sieltä Cannesin reissuun. Toinen juttu on se, että me ollaan lähdössä Arjoskain kanssa, meillä on demo, meillä on esitysmateriaali, meillä on vuokrattu sieltä hieman kämppä, kutsutaan porukkaa happy hour, meillä on koffi sponssaamassa kaljan. Silleen, että niin hyvä meininki. Ja sitten silleen esitellään, että Suomessa tehdään tällaisia leffoja, tämmöistä meininkiä, tuu tänne näin. Ja sitä kautta kerätään kiinnostusta. Ja siitähän tuossa on niin loppuvuosi, niin siellä on jos jonkin muista kissaristiästä ympäri maailmaa, missä varmaan tulee juostua enemmän tai vähemmän. Leffarahoitushan ei ole mitään niin kauhean semmoista niin mediaseksikasta hommaa. Se on aika niin semmoinen rankka duuni, mikä tarkoittaa sitä, että sekä ohjaaja että tuottaja on aika niin kuin jatkuvasti saa olla kyllä autokauppiaana joka nurkalla, mutta ehkä se siellä. Joo, se haalitaan siis monesta eri lähteestä, että TV-kanavalta, kenties ulkomaisilta TV-kanavilta ja ehkä säätiöltä, ja DVD-esitysoikeudet myydään ennakkoon. Että siitä tulee niin kuin monesta lähteestä sitten kasataan sitä summaa tasaan. Ja goal on se 2.5-3. Niin. On yksityisrahakin on yksi vaihtoehto, että joku sijoittaa jonkin verran rahaa, saa elokuvasta jonkun osuudesta takaisin. Jos löytyy joku miljardööri siellä, niin soittelee. Niin. Jos voitit lotossa, anna puolet meille. Niin. Saa pari rosen. Niin. Me ollaan puhuttu nyt tässä semmoista epävirallista aikataulusta, minkä niin kuin nimeä me emme varmaan. Tämän hetken kiikarissa on se, että jos me saadaan tämä leffa rahoitettua päällisin puolen tämän vuoden puolella, me päästäisiin kuvaamaan ensi vuonna 2010 saataisiin jälkeen tuon loppuun leffa pihalle. Se olisi ihanne tilanne. Ja toisaalta me meinataan tehdä tämä nopeammin kuin Star Trek, mitä tämä on jo tähän mennessä tehty pari vuotta.
Tuleeko tätä kiire? Niin, kyllä se pitää siinä seuraavan kolman puolella. Mutta eihän sitä lasketa. Sitten vasta kun kamera käynnistyy. No Star Trekin kohdalla. Kamera käynnistyy 98. Niin, 27.12.1998. Niin sieltä lähti Star Trekin tuonne pyöriin. Jääkuvaukset. Niin. Eli Rauta taivas niminen elokuva saa demonsa 5. päivä toukokuuta tänään. Ja käykää tsiigaamassa se www.ironsky.net osoitteesta. Jos tykkäätte siitä, niin mulla on teille pieni täski. Tehkää kaikkenne, että te, teidän kaverinne, teidän kaverin mummot, kaimat, ihan kaikki kuulee siitä. Koska Suomessa leffan teko on hemmetin vaikeaa. Ainoa, millä me päästään tämmöisen kansainvälisen kynnyksen yli, se on se, että me hyödyntään nettiä kaiken paljon tavalla. Help us out. Tarvitaan teidän apua. Ja tuotantoon pääsee muut osallistuu www.rekamovie.com. See you there.